Skenaarioiden avulla on mahdollista testata, miten kykenemme toimimaan erilaisissa tilanteissa. Skenaarioiden suunnittelun tavoitteena ei ole yrittää ennustaa tulevaisuutta, vaan ennustaa, mitä voi tapahtua nopeasti muuttuvassa tilanteessa. Se vaatii kaikkien mahdollisten, hyvien tai huonojen skenaarioiden miettimistä ja suuren kuvan muodostamista tulevaisuudesta. Tällä demovideolla ennustetaan AI-avusteisesti rullaavaa 12 kuukauden myyntiä tuoteryhmittäin ja luodaan skenaario asiakkaiden ostokäyttäytymisen muutokselle. Suunnittelun pohjalle on tunnistettu seuraavat tärkeät asiat. Suunnitelmien tulee olla realistisia ja päätöksenteon nopeaa. Nykyiset myyntitrendit sekä asiakkaiden ostokäyttäytymisessä tapahtuvat muutokset tulee tiedostaa ja tunnistaa sekä valmistautua toimimaan niin pienemmällä kuin suuremmallakin henkilökapasiteetilla. Ensimmäiseksi generoidaan myyntiennuste AI-pohjaisen aikasarjaennusteen avulla myyntikanavalle. Valitaan ennustejaksoksi kuluvan vuoden marraskuun ja seuraavan vuoden lokakuun välinen aika. Advanced-välilehdeltä voidaan valita luottamustaso. Tälle ennusteelle käytetään luottamustasoa 95%. Esikatselunäkymässä voidaan tarkastella generoitavaa ennustetta graafina sekä ennusteen tilastollisia tietoja. Ajetaan ennuste. Nyt graafista voidaan nähdä vihreällä värityksellä myymälän rullaava 12 kuukauden myyntiennuste, joka pohjautuu olettamukseen, että vallitseva asiakaskäyttäytyminen pysyy loppuvuoden tasolla. Elintarvikkeiden ennuste näyttää nyt tältä. Algoritmi muodostaa automaattisesti ennusteen ylä- ja ala-arvot annetulla luottamusvälillä. Seuraavaksi luodaan skenaario, jossa otetaan huomioon asiakaskäyttäytymisen muutos. Skenaariossa asiakkaiden ostokäyttäytyminen muuttuu huhtikuussa. Elintarvikkeiden myynti myymälöiden osalta laskee 20%, kun taas verkkokaupan myynti nousee 150%. Vaatetuksen myynti vähenee 70%. Dashboardilta nähdään nyt, miten skenaario vaikuttaa kokonaismyynnin ennusteeseen. Luodun skenaarion avulla voidaan automaattisesti laskea, miten kyetään toimimaan pienemmällä tai suuremmalla henkilökapasiteetilla. Sillä esimerkiksi verkkokauppatilausten kasvaessa tarvitaan lisää muun muassa tuotteiden keräilijöitä. Tämä voidaan nyt huomioida hyvissä ajoin. Tämä yksinkertainen esimerkki havainnollistaa, miten skenaarioiden luomisella voidaan ennustaa esimerkiksi henkilöstötarvetta. Skenaarioiden suunnittelu antaa mahdollisuuden korjata strategiaa, reagoida nopeammin ja saada tarvittavaa joustavuutta selviytyäkseen erilaisista tilanteista. Kiitos, että katsoitte tämän demovideon liittyen liiketoiminnan ennustamiseen ja skenaariointiin.